Idea. Se tarvitsee näkökulmia kasvaakseen. Oivallus. Vie idean eteenpäin. Yhdessä visioimme suunnan, joka on täynnä mahdollisuuksia. Owneva Group on sopimusvalmistaja sekä tuotekehityskumppani. Toimimme teollisuudessa, kansainvälisesti. Pyrimme olemaan askeleen edellä kaikessa, mitä teemme. Syvällä ymmärryksellä rakennamme ideasi valmiiksi tuotteeksi, kokonaisratkaisuna yhdestä paikasta. Luomme arvoa monipuolisuudella. Se syntyy laajasta teknologiavalikoimasta. Se on tarkkanäköistä insinööriosaamista ja taitavia käsipareja. Materiaalien ja teknologioiden yhdistelmissä on loputtomat mahdollisuudet. Kädenjälkemme ulottuu joka puolelle maailmaa, energiasektorin murroksesta sähköistyvään liikenteeseen ja kotien älylaitteisiin. Teemme yhdessä, oivaltaen ja innostuen. Keskinäinen avoimuus, välittäminen ja arvostus hitsaavat meidät yhteen. Toteutamme parhaat ratkaisut. Vahvalle perustalle on hyvä rakentaa tulevaa. Menemme rohkeasti eteenpäin. Menestyksemme takana on sinnikäs ja kova työ. Kokonaisuuden hahmottaminen on yksityiskohtien tuntemista. Tulevaisuus ei tapahdu, se tehdään. Kestäviä tulevaisuuden ratkaisuja ei kukaan tee yksin. Ne syntyvät yhteistyöstä.